de psycho! Era de psycho! Era de psycho! Era de psycho! Era de psycho! No niin, mitäs me opetetaan tänään ihmisille? Mikä onkaan luennoaiheena? Luennoaiheena opi perusasiat. Tervetuloa Adventures Travel Schooliin, virtuaalisiin opinahjoon, jossa flipannut unilukkari takoo itsenäisen matkailun aapisen teidän visakoivuisiin ja uppiniskaisiin kalloihinne tarvittaessa vaikka tällä metallurgisella vitsalla. Te Impivaaran muukat, räkäpetterit ja vissaliiset. Luentosarjani aikana opitte, mitä Travellerin tulee pöntätä, mitä blisata, mitä peljätä ja mitä kunnioittaa. Lisäksi saatte vastauksia esittämiinne kysymyksiin. Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus. Ensimmäisen oppitunnin aihe, hyvät Travellerin alut, on matkan suunnittelu. Niin, monet ovat meiltä kyselleet ja pohtineet paljon sitä ensimmäistä kertaansa. Ja funtsineet, minne mennä? No, tähän on helppo neuvo. 1. Valitaan kohde, joka oikeasti kiehtoo ja kiinnostaa. Juuri sinä valitset sen kohteen, joka kiinnostaa kulttuurin ja tai aktiviteettien ja tai miljöön ja tai levytyksen kautta biletyksen kannalta. Mikä tahansa, mikä teitä oikeasti itseä kiinnostaa. Intuitiolla se valitaan. Te teette sen valinnan itse. Sitten kun valinta on tehty, otetaan huomioon tärkeimmät realiteetit, eli kohteen hinnat ja sää silloin, kun aikuismatkustaja. Ne selviävät matkamien postilasta ja katkismuksesta. Kumpi näistä on parempi, Lonely Planet vai Rough Guide? Ei sitä oikeastaan voi sanoa, riippuu kohteesta. Itse olen tottunut käyttää tätä Lonely Planettia, mutta joka mikä tärkeintä, näistä selviää kaikki ne olennaiset, eli fygyt, kestot, hollit ja muut. Mitä nyt tarvitseekaan? Nämä siis nyt seuraavaksi käskenkin teitä veistämään tai londimaan ja lukemaan huolella läpi. Sitten kun olette nämä päntänneet, voittekin hylätä kirjallisuuden ja ottaa taivaasta suuntaan, sillä parhaimmat mestata löytyvät aina viidakkorummun paukkeen säästyksellä taikka metskaamalla itse paikan päältä. Sitä ennen kuitenkin Leninin sanoin, lukekaa, lukekaa, lukekaa. Milonov? Mikä siellä nyt taas kiinnostaa? Käsi tänne, näyttä käsi, näyttä! No. Ai saatana, tehtä. Vittu! Sä oot oikeesti vitu rilli! Hiljaa nyt ei lopetajalle yhtään tuolla lailla! Ai saatana, sä oot oikeesti vittu! Brr. Ei ruveta opettajalle riehumaan siinä! Tiedoksi teille muillekin, että näpeille tulee, jos se opetusta seurata. Vittu toi sattuu, saatanas peli. Hiljaa! Lukekaa läksytosoitteesta www.madventures.tv. Class dismissed. Herätyslaihtimus! Herätyslaihtimus!